tässä minulla on jotakin ihan spesiaalia. Tämä tulee kerran vuodessa mulle. Tämä on tämmöinen niin kuin joululahja, vaikka nyt ei joulu olekaan. Nimittäin, kun tilaan tuotteita Doterralta, niin mä voin tilata sitten tämmöisen paketin, jossa on niin kuin hirveä määrä kerättyjä pointseja, eli pisteitä. Eli tässä on semmoinen uskollisuusohjelma, ja nyt mun uskollisuusohjelma on tuottanut mulle tällaisen ison paketin. Ja en edes muista, mitä siinä on, mutta se uskollisuusohjelma toimii sillä tavalla, että silloin kun sä liityt, jos sä liityt vaikka nyt mukaan, niin seuraava kuun alusta, sitten kun sä teet tilaukset, vähintään 50 pistettä, eli se on noin 50 euron edestä. Ja postikulut saa aina myös pisteenä, kun tilaa netistä. Eli postikulut ei käytännössä saa tilalle sitten uusia tuotteita. Niin kun sä tilaat sieltä netistä niitä tuotteita vähintäänkin 50 pisteellä joka kuukausi, niin se menee sillä tavalla niin, että sun tämä pistemäärä siitä tilauksesta kasvaa. Eli parhaimmillaan se on 30%. Aina kun tilat satasella, saat 30 pistettä. Ja näillä pisteillä saa sitten tilattua niitä tuotteita. Ja jos aloittaa sillä pienimmällä aloituspaketilla, niin siitä pääsee 10% aloitustasolle. Eli käytännössä, jos aloittaa pienimmällä, niin sitten se 3 seuraavaa kuukautta, kun aina kun tilaa 50 pisteellä tai enemmällä, niin silloin se nousee sitten se 3 kuukauden päästä 15%, ja taas 3 kuukautta menee eteenpäin, se nousee 20%, ja sitten taas 25% 3 kuukauden päästä, eli tasaisesti. Ja vuoden päästä, kun olet tilannut niitä tuotteita, ne 12 kuukautta putkeen, sä pääset sille 30% piste. Se ei ole niin kuin alennustaso, kun kaikilla alennus on heti 25%, mutta sitten se aina tilattua pistettä kohti, niin sitten 30% tulee ilmaisia tuotteita. Ja ne kannattaa tilata niin kuin pompsina, nimittäin sitten siinä on ne kulut pienenee. Ja nyt mä tein sellaisen, mä olin 9 kuukautta nyt tilannut putkeen näitä tuotteita, ja vähintään sen saa olla 25 pisteellä, eli tässähän on vielä sellainen systeemi, että jos tilaa 15 päivään mennessä 125 pisteellä, niin saa aina kuukauden tuotteen ilmaiseksi. Eli mä olen kerännyt valtavan määrä ilmaisia tuotteita, ja nyt pari kuukautta on ollut sillä tavalla, että kun olen tilannut 200 pisteellä, on saanut 100 tuotteen ilmaiseksi. Frankincense, eli 99,33 OVH-hinta. Niin nyt mä menen tähän avaamiseen, ja olen ihan innoissaan tästä näin. Ja tässä on ihana tämmönen tarrakin vielä, Doterran tarra tässä näin. Mä panan sen talteen, koska tää on niin... Tämä on niin upea tämä. Ehkä huomaat, että mä oon vähän niin kuin innoissaan. Ja sitten tässä on niin kuin minusta, että tässä on tosi hyvä tämä avaussysteemi, kun tässä on tämmöinen vedettävä juttu. Eli tämä vaan vedetään tässä näin. Ja sitten tämä avautuu tälleen kätevästi, eli tosi helposti avattuna. Eli Doterrahan on, niin lähettää pieniä paketteja, koska mä harvoin tilataan mitä valtavaa isoja, kun eihän eteeriset öljyt yksi pullo, niin eihän, sehän on pieni kuin mahoton, niin tänne mahtuu valtava määrä tuotteita. Ja jännityksellä odotan, että mitä mulla täällä nyt on. Mitä mä tilasin? Mitä mä saan ilmaisin? Oh, 3 On Guard hammastahnaa. Mies sanoi, että hän tarvitsee näitä hammastahnaa. Nämä on siis aivan, nämä on myrkyttömiä, tehokkaita ja suojelee suuta. Ja, no, näistä voi kertoa lisää, mutta On Guardit. No, tajan panna tohon pöydälle nämä. Mulla on tässä tilaa. Sitten mulla on täällä, mä saan 2 limansäsiä. Eli näitä mä alan nyt käyttämään, eli kun tätä otetaan 3 kertaa 1-2 puristetta päivässä, niin se tukee painonhallintaa. Tää on sellainen, mä kerron niistäkin lisää. Moi. Täällä on sitten lappu, että mitä on sitten tilattu käytännössä. Sitten mulla on, täällä on tällainenkin tuote tullut. Sitten mä tilasin tätä On Guard -pesuainetta. Tää on käsienpesuaine. Ja tää on tosi hyvä, että desinfioi sitten kädet siellä kylpyhuoneessa, kun tullaan kotiin, niin pöpöt jää kotiin. Ja nyt kun tää bakteerikammo taas alkaa iskeä ja villitä ihmisiä, kun tämmönen paha virustauti on menossa. Toiset ei ehkä usko, että se on totta, ja minäkin kuulun vähän siihen porukkaan, kun sikainfluenssa joskus tuli, niin mä en ottanut sitä piikkiä. Ja se oli hyvä niin, koska siitä tuli valtavasti kaikkia seurauksia. Mutta minä en ole päättämässä sun puolesta, mutta mä ainakin käytän tätä sen takia, että bakteerit jää kodin ulkopuolelle. Sitten mulla on tässä tämmönen Chengest, joka on tällainen ruoansulatukseen. Se helpottaa kaikkia maha-ongelmia, jos on vaikka ilmavaivoja tai jotain kuplintaa tai sitten jotenkin liikaa syönyt ähkyä. Niin esimerkiksi eilen mä mies teki aivan ihania rahkalättyjä ja sitten me pantiin tietenkin siihen päälle vähän hilloa ja vähän kermavaahtoa, niin
Huhhuh, oli maha ihan täynnä, siis koko yön, että mä oon nyt paastannut sen 17 tuntia, että ne lätyt lähtis pois. Sitten tässä on tämä Onkar suihke vielä, minkä mä sain. Eli tämä on sellainen tuote, että tätä voi pitää mukana ja suihkuttaa vaan käsiin, niin tämä tappaa paljon paremmin bakteereja kuin tämmöinen alkoholipitoinen. Eli tämä on hellävarainen ja tämä tappaa 99,9% kaikista bakteereista, mitä tuolla pyörii tuolla, kun käyt vessassa ja niin edelleen ja kättelet ihmisiä. Mekin käydään aina sunnuntaisin kirkossa, niin siellä kätellään sitten valtava määrä ihmisiä. Ja sieltähän niitä pöpöjä aina tulee, kun siellä tulee lapsia, ne on tarhassa ja näin. Ja jos et tottunut niihin, niin helposti tulee, niin mulla on tuo Onkarin suihke aina sitten laukussa. Aina kun mä muistan sen ottaa tai jos mä heitän sen välillä kotiin, niin sitten se ei ole laukussa. No sitten mulla on täällä sitruuna, lemon. Eli tätä mä käytän joka ikinen aamu veteen. Eli se puhdistaa tämän suoliston, vähän aktivoi sitä aineenvaihduntaa siellä. Vaikka tässä mitään kaloreita ole, mutta se aktivoi sitä, että keho lähtee liikenteeseen ja kaikki kuonat sieltä lähtee pois. Eli lasilliseen vaan vettä pari tippaa. Tätä voi ottaa toki kapselinkin, mutta semmoisen kasviskapseliin. Mutta tämä on niin hyvä vedessä, että se vesi maistuu ihanalle. Ja sitten, mitä mulla täällä sitten on? Tää on semmonen tuote, jota me tilataan joka ikinen kuukausi. Syödään kimppaan miehen kanssa puokkiin. Itse asiassa mies syö vähemmän, mä vähän napsin näitä vähän enemmän. Tää on käytännössä semmonen tehovitamiinipaketti, jossa on siis eteeriset öljyt mukana. Ja esimerkiksi tää, mä näytän sulle. Eli tässä on omegat, sitten tässä on tehokas monivitamiini ja sitten tässä on vielä se soluaineenvaihduntaa aktivoiva juttu. Jaha, no niin, laitetaanpa sekin tuohon. Sitten mulla on täällä vielä iso laatikko. Jee, mulla on täällä valtava määrä eteerisiä öljyjä, mitä mä tilasin. Mulla on Serenity. Tämä on semmoinen rauhoittava, nukkumaan mennessä aivan loistava. Copaiba. Aivan mahtava tuote. Mä selitän sulle tästä Copaibasta. Tää on se hitti tuote ilman tätä haippia. Tää on niinku semmoinen supertehokas. Tää ei ole mikään tavallinen CBD-juttu. Tai CDP, mikä se nyt on. Vaan tää on supertehokas. Tässä on 4 erilaista, jotka synergisesti nämä Copaiba-puusta otetut eteeriset öljyt, jotka valuu sieltä puusta. Mä voin näyttää sulle semmoisen videon. Tää on sellainen. Sitten mulla on täällä Zengest, eli tämä on se vatsajuttu. Siihen on olemassa pilleritkin, mutta tämä on suoraan tänne vaan tulee hyvä maku suuhun. Piparminttu, se on meidän lemppari. Mies käyttää yhden piparmintun kuukaudessa. Sitten mä tilasin tangeriinia, joka on tämmöinen sitrus pohjainen. Ja sitten fenneli, eli penkoli. Penkoli on sellainen, että kun mulla on aina sellainen juttu, kun mä syön, niin ongelmana on se, että heti syönnin jälkeen, ja mitä enemmän ruoassaan sipulia, mä rakastan sipulia, sen enemmän mulla tekee mieli jotakin makeaa. Ja sitten kun mä panen muutaman tipan tuota fenkolia suuhun, niin se makea himo katoaa siinä. Ja sitten mulla on bergamotti, joka on aivan loistava teehen, yrttiteehen ja tällaiseen, se rauhoittaa ja ajatuksia, mutta virkistää mieltä. Ja sitten frankincense, no se on öljyjen kuningas. Frankincensea sai myös Jeesuslapsi. Ja tää tehdään siellä vaativissa olosuhteissa kasvaa nämä iänikuiset puut. Ja no, se on niin monipuolinen, siitäkin voisi tunnin puhua. Sitten on balanssi. Balanssi on sellainen, että mä laitan joka aamu, joka ilta jalkapohjiin. Ja sitten tämmöisiin pulssipisteisiin, että mulla pysyy, mä oon niin kuin maadottunut, mulla pysyy mieli rauhallisena, balanssi tasapainossa, oli semmoinen tasapainoinen hyvä olo. Sitten mulla on täällä taas sitruunaa lisää, koska se on lemppari. Ja sitten mulla on täällä Citrus Bliss. Nyttenkin mulla on tuossa höyrystimessä täällä näin. Tää on tämmöinen höyrysty, onko se nähnyt tällaista? Niin täällä höyrystimessä tästä tulee sitä eteeristä öljyä, niin mä laitan tätä sitrusblissiä aina, että pysyy fiilis tosi hyvänä ja korkeana. Sitten mulla on vielä Siberian Fir, eli tämä on Siberian 6. Ja tämä on yksi mun lemppari myös tuossa eteerisessä, tuossa höyrystimessä. Se kans tekee tämmöisen maadottuneen hyvän
luonnonmukaisen fiiliksen, että on semmoinen hyvä fiilis. Eli mulla oli tässä hirveä määrä näitä tuotteita. Ja käytännössä mä ostin itse tässä niin näitä tuotteita sillä 200 eurolla, tai siis 180, mä tilasin sen 200 pisteellä. Ja kaikki loput mä sain lahjaksi. Eli käytännössä ne, mitä mä tilasin tämän. Sitten mä tilasin tämän sitruunan. Ja sitten mä tilasin tämän fenkolin, muistaakseni. No mä voisin katsoa tästä listasta. Tässä ei nyt näy, että mitkä mä maksoin, mutta siis tässä on vaan 3 eteeristä öljyä ja sitten kaikki nämä muut on. Mä taisin muuten tämän tilata, kun se tasapainotti ne pistemäärät niin, että tuli se 200 pistettä, koska mä halusin ilmaisen frankensenssin, eli se oli tämä. Tämä mä halusin ilmaiseksi sen takia, että tämän mä sain satasen tuotteen sain ilmaiseksi, kun mä ostin 200 pisteellä, eli vajalla 200 eurolla ilman alvia. Olikohan 189. Mulla on kuitit tuolla tietokoneella, että mä en nyt sitä näe. Olisin voinut tarkistaa, että mitä mä ostin. Mä laitan tähän vaikka kuvaan. Ja sitten mä ostin, tämä tuli lahjaksi, tämä on 50 tämä tuubi. Tämä auttaa siihen, että kun lähtee hiihtämään, tai, niin se lämmittää lihaksia tai lähtee kuntosalissa, pitää lihakset lämpimänä. Ja mulla hiihossa aina puristaa jalkapohjia inhottavasti, varsinkin alkuvuodesta, kun ei ole tottunut. Niin sitten kun panee tätä näin, niin ne on lämpimänä ne jalkapohjat, niin ne ei niin ärsyttävästi purista ja ahista siinä hiihtäessä. Ja sitten mies käyttää tätä aina, niin kun lähtee treenaamaan, niin se lämmittää lihakset tällä ennen, ja sitten se palauttaa lihakset tällä sen jälkeen, sen reenin jälkeen. Eli tässä on valtava määrä eteerisiä öljyjä. Ja näin tämä on. Näin. Tästä mä en tiedä. Tämä on joku ylimääräinen tuote, tämä Trees. Eli tämä on sellainen tuote, että tässä on niinku sitruuna, piparminttu ja laventeli yhdessä tässä puristeessa. Ja tämä auttaa esimerkiksi keväällä, kun siitepölyt alkaa lentää, niin jos sulla on ongelmia siitepölyjen kanssa, niin kuin mulla on ollut 2, mä muistan sen, kun ensimmäisen lapsen synnytin, niin silloin mulla iski ne. Ja tää auttaa sitten siihen, että ei enää tarvitse kärsiä siitä siitepölyongelmasta. En mä sano, että se parantaa sitä, nämä ei mikään ole sellaisia, jotka ne parantaa. Eikä näitä ole tarkoitus diagnosoida sillä tavalla lääkkeeksi, vaan nämä on hyvinvoinnin tueksi ja sillä tavalla nämä toimii. Kylläpäs mulla tuli paljon tuotteita. Tästä mä olen erityisen innoissaan tästä näin, että nyt kun alkaa kovat painonpudotusoperaatiot, että saa painon pois, kun tässä polviproteesi on tässä tullut tähän toiseen polveen ja toinenkin leikkaus odottaisi, mutta mä en millään haluaisi mennä siihen vielä, kun mä haluan siirtää. Nämä on tällaisia, että nämä vaan otetaan ennen ruokaa. Tässä nyt on, panen tähän kämmenelle sen näet. Ne on tämmöisiä tosi pieniä. Niin yksi. Mitä tässä sanotaan tämä käyttöohje? Viileässä kannattaa säilyttää. Tässä on niinku greipin kuoriöljyä, sitruunan kuoriöljyä, piparminttua. Sitten tässä on mikä tämä on? Ginger root. Mä ikinä muistan, mikä se ginger oli suomeksi. No, se on se muhkulainen ruskea mötikkä. inkivääri. Sitten tässä on vettä. Tässä on cinnamon barkkia, eli mikähän se cinnamon barkki. Mä en nyt muista ulkoa näitä. Täällä on paljon semmoisia ravintoaineita, jotka sitten pitää verensokerin tasaisena ja sitten ei ole niin kauhean nälkä koko ajan. Joo. Yksi tämmönen aina 3 kertaa päivässä ennen ruokaa. Nyt mä en voi ottaa mulle mitään vettä tässä. Mut kuitenkin, tää oli niinku tämmönen joulupaketti. Mulla on tässä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tämmöstä eteeristä öljyä. Sitten mulla on tässä tämä kuukausisetti, tämä OVH-hinta on 120, eli tässä on 3 isoa purkkia, se on hirveä 120 puristetta jokaisessa purkissa. Tässä on tää, eli noita oli hirveästi noita puristeita ja sitten näitä. Siis tää oli niin mahtava joululahja, että
Vitsi, mahtavaa. No niin, mä voisin tässä hehkuttaa kauan aikaa, mutta kannatteko oikeasti käyttää tätä LRP-mahdollisuutta, tätä uskollisen asiakkaan etua, eli koska mä sain siis tuotteita siis yli 300 eurolla ilmaiseksi, kun mä olen tilannut näitä. Ja 125 pistettä, ei ole pakko tilata tietenkään mitään. Et se on se, että jos joskus joku saattaa miettiä, että mitä jos mä en pystykään tilaamaan, että on niin tiukka rahatilanne tai unohdan. No siinä on semmoinen automaattisysteemi, että sitä ei voi unohtaa. Mutta jos tuntuu siltä, että ei ole rahaa, niin ainakin saa pidettyä sen alennustason, vaikka jos olisit vaikka kerryttänyt 20 pisteeseen. Niin sä voit tilata vaikka tämän, yhden tällaisen näin. Tämä maksaa tämä hammastahana, niin olikohan se 4,390 € tai jotain tällaista näin. Sä voit yhden tällaisen tilata, niin sä saat ylläpidettyä sen pistetason, minkä sä oot saavuttanut sen vaikka sen 20. Mä nimittäin, kun mä mokasin tässä reilu vuosi sitten, ja ei kun 2 vuotta sitten, kun mä aloitin 2,5 vuotta sitten olen käyttänyt näitä tuotteita, ehkä kohta 3 vuotta, mutta kuitenkin. Ja mä olin tilannut ja mä olin maksimissa 30 pointsissa. Ja sitten mulle tuli niin tiukka rahatilanne. Ja sitten mä niinku päätin, että mä en nyt tilaa sitten sieltä tässä kuussa. Ja kukaan ei ollut mulle sanonut, että mun se 30% taso on nollaantu. No olisinhan mä voinut jostakin lukea, mutta ei niitä suomeksi ollut missään niitä juttuja. Että mun sponsori oli vielä Kanadasta. No sit mä menetin, mä olen joutunut aloittamaan alusta, mä en ole vieläkään siinä 30, mutta sanotaan nyt, että ensi huhtikuussa mä oon sitten siinä 30, että nyt on se 25% on nyt tulossa joka kerta, ja aina kun 100 tilaa, niin 100 pisteelläkö tilaa, niin tulee 25 pisteestä ilmaisia tuotteita. Ja tää kannattaa kyllä ottaa hoitoon niin sanotusti. Ja tämä oli mun tämänkertainen asia, ja palataan asiaan ensi kerralla, ja mä näytän sulle vielä näitä kuvia näistä tuotteista, niin... Ja laitan, jos haluat, niin voit laittaa tänne kommentti, että mistä tuotteesta haluaisit tietää enemmän, niin mä kerron sulle siitä enemmän. Laitan mulla on jonkun verran käännetty suomeksi näitä matskuja ja joitakin videoita Notera alkanut kääntää jo suomeksi. Eli mä löysin eilen 25 videoa suomeksi käännettynä, niin kuin siis tekstitys on suomeksi. Ja sitten mä oon kääntänyt aika monesta eteristä öljystä suomeksi ja näistä sisällöistä, niin saa tietoa suomeksi. Tokihan mitä englanniksikin voi lukea, mutta ei se ole sama asia. Ei se ole sama asia, vaikka osaisi hyvin englantia, niin se jotenkin menee jakeluun paremmin, kun se on suomeksi selostettu, eikö vaan. Mutta taas mä jatkoin hirveästi, mutta mahtavaa päivää sulle ja menestystä. Ja eteriset öljyt on maan lahja meille ihmisille ja käytetään niitä hyväksi. Moi moi! Tänään kerron, kuinka voit päästä nauttimaan doTERRAn jäsenetuohjelmasta, jolla voit saada kuukausittain ilmaisia tuotteita. Jos olet jo kokeillut doTERRAn eteerisiä öljyjä ja tuotteita, saatat ihmetellä, miten voisit saada niitä lisää. Katsotaanpa parhaat tavat saada eniten tuotteita edullisimpaan hintaan. Paras tapa saada eteerisiä öljyjä on kirjautua kutsujasi avulla jäsenetuasiakkaaksi. Kun kirjaudut mukaan, pääset tilaamaan öljyt tukkuhintaan 25% alennuksella. Tällöin pääset myös osallistumaan LRP eli kanta-asiakasohjelmaan, joka on kuukausittainen tilaus, jota voit aina muuttaa ja muokata, jotta sinulta ei loppuisi rakastamasi eteeriset öljyt tai muut doTERRAn hyvinvointituotteet. LRP-kanta-asiakastilaukset eivät ainoastaan oikeuta tukkuhintaan, vaan saat lisäksi 10-30% kokonaistilauksesta ilmaisia tuotepisteitä. Mitä tuotepisteet oikein ovat? Niillä pisteillä saat ilmaiseksi doTERRAn tuotteita. Toisin sanoen, kun kirjaudut LRP-etuohjelmaan, saat lisää tuotteita ilmaiseksi. Näitä pisteitä kertyy jokaisesta tekemästäsi LRP-tilauksesta. Lähtöprosentti perustuu siihen, minkä tyyppisen aloituspakkauksen valitsit liittyessäsi. Prosenttiosuus kasvaa 1/4 vuosittain, kunnes saavutat 30%. Ja kun teet tilauksesi internetin kautta, ansaitset 100% lähetyskustannuksista takaisin tuotepisteinä. Jos haluat pätevöityä saamaan enemmän ilmaisia tuotteita, voit osallistua kuukauden tuoteklubiin. Jokaisella tuotteella on oma pistearvonsa, ja kun henkilökohtainen volyymisi saavuttaa 125 pistettä, doTERRA lähettää sinulle kuukauden tuotteen.
Mitä korkeampi tilauksesi pistearvo on, sitä enemmän sinulla on mahdollisuuksia pätevöityä kuukauden tuotteisiin ja muihin pitkin vuotta oleviin etuohjelmiin. Mikä on paras tapa saada doTERRAn tuotteita? Ensimmäiseksi, kirjaudu mukaan jäsenetu asiakkaaksi, jotta voit ostaa tukkuhinnalla ja sitten luo LRP-kanta-asiakastilaus ja saavuta jopa 30% tilauksestasi takaisin tuotepisteenä. Äläkä unohda tehdä tilausta netin kautta, jotta saat 100% lähetyskustannuksista takaisin lisäpisteenä. Jolopulta varmista, että tilauksesi kokonaisarvo on vähintään 125 pistettä, jotta voit saada kuukauden tuotteen ilmaiseksi. Kiitos kun katsoit videon. Toivottavasti tästä oli sinulle hyötyä, kun teet seuraavan doTERRA-tilauksen.